Ensimmäinen varsinainen numero on juhlapuhe, jonka tulee pitämään kulttuurijohtaja Yrjö Larmola. Helsingin ja Tammisalon yhteinen kunnallinen historia varsinaisesti alkaa vuoden 1946 alusta suuresta alueliitoksesta. Se alueliitos herätti aikanaan suurta huolta. Muun muassa kulosaarilaiset taistelivat itsenäisyytensä puolesta. Yhtenä johtajana entinen tasavallan presidentti K.J. Ståhlberg. Kaupunginjohtaja Eero Rydman puolestaan riensi rauhoittamaan uusia helsinkiläisiä. Haaga tulee säilymään kukkaiskauppalana ja Kulosaaren rauhaa tullaan varjelemaan, hän vakuutti. On kovin helppo luvata, kun lupaukset lankeavat seuraavan sukupolven lunastettaviksi. 500 ihmisen ääni häipyi helposti joukkoon, kun kymmenien ja satojen tuhansien henkikirjoja siirreltiin. Vahvuus oli se, että 500 henkeä tunsivat toisensa. Me-henki säilyi. Tätä kuvastaa sekin, että 4 vuoden kuluttua alueliitoksesta perustetun yhdistyksen nimeksi tuli Tammisalolaisten yhdistys. Ei Tammisalo-seura tai Tammisalo-yhdistys. Ehkä siis enemmänkin ihmisten kuin asian yhdistys, vaikka yhteistä etua ajamaan yhdistys toki perustettiin. Miten lienee nyt? Onko Porolahden ja Kiiviruukinlahden rajaaman alueen asukkaiden yhdistys ensisijassa ihmisten yhteistyöjärjestö vai paikallinen edunvalvontajärjestö? Oletteko te tammisalolaiset edelleen ensisijassa tammisalolaisia ja toisessa sijassa helsinkiläisiä vai tunnetteko itsenne helsinkiläisiksi lainkaan, kun olette tammisalolaisia? Toivotan Helsingin kaupungin puolesta onnea ja menestystä 50-vuotiaalle tammisalolaisten yhdistykselle sekä ihmisten kokoamisessa että yhteisen asian ajamisessa. Professori Laurila tulee pitämään Suomen kotiseutuliiton tervehdyksen. Hyvä juhlaväki. Tämän päivän sää on tuonut mieleen sen, mitä tapahtui 50 vuotta sitten, 50 vuotta sitten. Aamulla oli ja aamupäivällä ja vielä puolen päivän maissa satoi, taivas oli musta ja ainakin minä ajattelin sit samaa, niin kuin mitä varmaan monet tammisalolaiset ajattelivat, minkälainen juhlapäivä tästä saattaakaan tulla. Ja nyt kun juhlan hetki on varsinaisesti käsillä, taivas on kirkas, aurinko paistaa ja on lämmin. Siinä, missä 30-luvulla Tammisalo alkoi muuttua tämmöisestä huvilakaupungin osasta Villasaaresta, Villaniemekkeestä tämmöiseksi aktiiviseksi yhteisölliseksi kaupungin osaksi, Vartiosaari jatkoi vuosisadan vaihteessa syntynyttä perinnettä ja säilytti tämmöisen villamaisen, hyvin puistomaisen, luonnonmukaisen ympäristönsä. Katsotaan mikä tää on. Asut nää sun kotona? Siellä Vartiosaaressa nää asuu. Kato, kun ihania kilipukkeja. Ne on hyvin vaihteluhaluisia, ne haluaa vähän syödä kaikkea. Jos ne onnistuu, ne voi jopa hameen helmaa yrittää maistaa.
Tammisalo oli ennen muinoin saari tai ison Leekerösaaren osa ja nyt siitä on tulossa jälleen saari, vai onko vihdoin tulossa? Tänne on saapunut tästä asiasta kaikkein vastuullisin henkilö. Ja kyllä tammisalolaiset ovat ainakin meidän pienen lehtisemme Tammisalon Sanomien myötä jo saaneet tutustua sinun mielipiteisiisi. Kaupungin insinööri Reijo Korhonen, rakennusviraston virastopäällikkö. Tervetuloa tänne kertomaan, tuleeko siitä mitään? Alkavatko ne työt syyskuussa? Joo, ensiksi onnittelut yhdistykselle ja tammisalolaisille. On todella harvinaista, että näinkin vanhoja yhdistyksiä löytyy. Ja tosiaan me olemme yhdistyksen kanssa käyneet jo pitkään keskustelua ja suunnittelua tästä kanavasta ja olemme ehdottomasti sitä mieltä rakennusvirastossakin, että se pitäisi saada aikaan. Puuhanainen saa aloittaa symbolisen kaivamisen tässä tilaisuudessa niin, että näette kaikki konkreettisesti, että se todellakin on lähtemässä käyntiin. Muistakaa muuten, että Helsingillä on laadukasta vettä, niin kuin tiedätte, sitä kaipaavat monet muutkin. Sen hinta on muuten pennin litra suurin piirtein plus ALV. Se ei ole sitä vettä, mikä tuohon kanavaan tulee, mutta kraanasta sitä tulee kotiin tuotuna, kotona noudettuna. Ja nyt puheenjohtaja Helme Leinonen aloittaa tämän työn tällä paikalla. Näin oli suunnitellut Poteti, tämä toimitusjohtaja, mutta nythän on niin. Tässä on hyvä lapio ja hyvät hanskat, mutta enhän minä nyt laittomuuksiin ryhdy. Kun tätä suunniteltiin, niin minä käsitin niin, että se on niin, että se annetaan sille, jolle asia kuuluu. Eli tämä on rakennusviraston maata, joten olepa hyvä. Sopiiko, että rakennusvirasto lahjoittaa teille puun istutettavaksi tänne Tammisalon sopivaan paikkaan muistoksi tästä vuosijuhlasta, ja sitten kun yhdistys täyttää 100 vuotta, niin se on tosiaan komia puu. Ei sitä nyt sitten vielä tähän istuteta, mutta jonnekin sinne, mihin te parhaaksi sen näette. Tämä on nyt tämän kuuluisan historiallisen kanavan lähtölaukaus. Noin se alkoi tällä pamassa. Tuossa on kunniamerkki, jonka Soile Tolonen sinulle kiinnittää sopivaan paikkaan. Ja se todella on ansaittu. Sinä olet osallistunut paitsi sen VPK-mäen perustamiseen, sen lavan ja niiden varojen keräämiseen. Ja olet auttanut meitä tässä yhdistyksessä silloin, kun se on perustettu. Ja lukemattomia kertoja tämän yhdistyksen elämän taipaleen varrella. Kahvia. Kuulitteko, mitä hän sanoi? Hän on keittänyt pojille kahvia. Mä sain sitten viirin pojille siellä. Jotta pojat sitten antoivat lopuksi hänelle viiri. Näin se on, että naisten työ kuitataan viirillä. Mutta mitä olisivatkaan miehet ilman avuliasta naista siellä taustalla? Kaksi kappaletta, 30 markkaa on varmaa voittoa. Palkintoja kouraa saman tien. Varma voitto. Tässähän tämmöstä oikein mukavaa settiä löytyy ja vaikka mitä. Onnetar tuli. Jaha, kyllä tää tästä. Nyt kun vielä saatais ne arvat, mistä arvotaan, vaan vedetäänkö hatusta? Oranssi. Oranssi numero 70. Oranssi 70 ja Frankensteinin hirviö. Sieltä saapuu. Olkaa hyvä. Se on paras kysyä, kysytään sitä. Onko mä nyt kolmonen? Tässä vaiheessa voit. Ja sitten pääpalkinto.
Aikanaan. Meidän juhlamme ei vielä ainakaan. Juhlia ei sinne ilman talkoo väkeä jättää.